Moi. On niin upea sää, että tultiin ulos tekemään BenTVtä. Ja vaikka tunnelma on aurinkoinen ja mukava, niin aihe on vakava. Edelleen on kyse näistä ISIS-leirillä olevista suomalaisista ja heidän mahdollisesta auttamisestaan Suomeen. Jokin aika sitten sanoin BenTVssä sisäministeri Maria Ohisalolle, että älä edes harkitse, että Suomi veronmaksajien rahoilla ja omin toimin lähtisi tuomaan näitä vapaaehtoisesti ISISin paratiisi kalifaattiin lähteneitä suomalaisia aikuisia tänne Suomeen. Eilen, tai siis torstaina kyselytunnilla, pääministeri Antti Rinne antoi hyvin selvän vastauksen hallituksen puolesta tähän kysymykseen. Hallitus ei harkitse siellä olevien aikuisten suomalaisten evakuoimista Suomeen. Erinomainen vastaus, pääministeri Rinne, kiitos siitä. Mutta entäs tämä sisäministeri Maria Ohisalo? Hänelle tuli aikamoinen tenkkapoo. Silloin kun vihreät ja Maria Ohisalo olivat oppostiossa, niin riitti, että erilaisista asioista puhuttiin kauniisti, puhuttiin inhimillisyydestä tai ihmisoikeuksista. Mutta nyt, kun on käsissä ministerin salkku, nyt pitää vaikeista ja monimutkaisistakin asioista olla valmis tekemään päätöksiä ja kantamaan niistä vastuun. No, Ohisalo on tässä tilanteessa lähinnä keskittynyt puhumaan ympäripyöreitä ja itsestäänselvyyksiä, kuten että näillä ihmisillä on oikeus tulla Suomeen. No totta kai on, kun perustuslain 9 pykälän 3 momentin ensimmäisessä virkkeessä asia selvästi sanotaan. Mutta entäs kun pitäisi kantaa poliittista vastuuta tästä hallituksen linjauksesta, että sieltä ei lähdetä näitä aikuisia hakemaan? Niin ministeri Ohisalo vastasi eräälle Twitterissä järkyttyneelle, ilmeisesti vihreiden entiselle kannattajalle, että kyllä Suomi edelleen selvittää asiaa eri puolilta. Totta kai aina selvitetään, niin aina olosuhteiden ja tietojen muuttuessa voidaan tehdä uusia ratkaisuja. Mutta onpa ollut onnetonta tämä sisäministerin valmius kantaa vastuuta tästä hallituksen täysin oikeasta linjauksesta. Tässä yhteydessä on puhuttu paljon oikeusvaltiosta. Ja tietysti se tarkoittaa sitä, että lakia pitää viranomaisten aina noudattaa ja sitä, että tietystikään ketään ei Suomessa panna vankilaan ilman, että hänen osaltaan asia tarkoin tutkitaan ja viime kädessä riippumattomassa tuomioistuinlaitoksessa arvioidaan, onko johonkin rikokseen syyllistynyt. Tämä siis näistä aikuisista. Lapset ovat eri asemassa ja siinä todellakin toivon, että esimerkiksi pohjoismaisella yhteistyöllä voitaisiin orpolapsia, mutta myös muita lapsia pelastaa tänne Suomeen. En ihan ymmärrä sitä, kun sanotaan, että tähän on mentävä, eli lapset sieltä haettava, koska meidän velvollisuus lapsen oikeuksien sopimuksen mukaan on se, että aina lapsen etu asetetaan etusijalle. Mutta sitten kun siellä oltaisiin ja lapset pelastettaisiin Suomeen, niin sitten kuulemma onkin näiden äitien oikeus päättää, mitä lapsille tehdään. No en ymmärrä, eikö lapsien etu siinä tilanteessakin pitäisi asettaa etusijalle, eli pelastaa lapset Suomeen, missä siellä leirillä heitä uhkaa terveyden jopa hengen vaara, vaikka äidit asettuisivat vastahankaan. Ja jos tähän tarvitaan lisää argumentteja, niin olisiko eräänlainen pakkotilakonstruktio, ei juristit, googlatkaa, pakkotilakonstruktio sovellettavissa tähän, eli että lapset voitaisiin pelastaa vaikka heidän vanhempansa, käytännössä siis äitinsä, tässä tilanteessa asettuisivatkin vastahankaan. No lopuksi nämä meidän eturivin juristit kirjoittivat täällä Hesarissa 20. päivä kesäkuuta, että Suomella on kansainvälisoikeudellinen velvollisuus auttaa näitä naisia ja lapsia. Eli että meitä velvoittavat kansainväliset sopimukset edellyttäisivät sitä, että lähdemme näitä naisia sieltä hakemaan. No miten se on mahdollista, että kun kaikki muutkin EU-maat ovat näissä samoissa sopimuksissa mukana, niin miten niissä maissa ei ole ollut vastaavia velvoitteita, koska yksikään EU-maa ei ole lähtenyt sieltä omia aikuisia hakemaan? Miettikää sitten juristitkin sitä, onkohan teidän tulkinta ihan oikein. Moi!